Ja nyt olisi sitten paikkaa lähteä nopeampaan hyökkäykseen. Schüller joutuu vähän peruuttelemaan siinä. Pelaa Savicin kanssa. Kanji, loistavaa suojausta Kanjilta, pelaa sitten eteenpäin. Nyt on Savic menossa. Ludo jälleen keskellä. Mitä tekee Savic? Haastaa, leikkaa keskelle ja siinä on paikka ja maali! HJK siirtyy 1-0 johtoon. Ottelun 11 peliminuutti. Demba Savic on maalintekijä. Ja nyt tuo rakennetaan hyvin tuo tilanne. Kanji suojaa, syöttää eteenpäin. Ja Savicilta upea suoritus. Harhautus. Ja jälleen kerran Apoelin oikeanlaidan kautta. Sieltä löytyy tilaa Apoelin Krassin kautta hyökkäämisen jälkeen. Ja tää on varmasti tutkittu HJK kannalta tää tila. Ja sieltä on 2 kertaa tultu ja tämän ekan jakson aikana. Hienosti Kanji piti pallon. Tärkeät sekunnit sai pidettyä ja Savic tekee hienon juoksun. Ja toi Kanjin suoritus tuosta täytyy nostaa erikseen esiin. Otti miehen pois, piti pallon, antoi loistavan syötön. Ja Savic teki kylmän rauhallisen harhautuksen. Ton hän osaa erittäin hyvin. Ja laukaus hienosti etukulmaa. Upea maali. Kansainvälisen tason maali. Hyökkäys. Ei ollut puolustaminen ihan kansainvälistä tasoa lopussa. Kaksi puolustajaa jätti sen aukon väliin. Kumpikaan ei tehnyt minkäänlaista liikettä oikeastaan näin. Demba Savic. Sekin täytyy sanoa, että tällaisella kentällä hyökkääjällä on iso etu, koska puolustaja ei pääse nopeisiin liikkeisiin ehkä niin helposti mukaan, ja Savic tietää sen varsin hyvin. Tämä on hänen kotikenttänsä ja maali oli kyllä hieno. Eli Sheridan, ja tosin Sheridaninkin on ottanut mun mielestä vähän laiskan rooli tuolta takatolpan takaa. Et liikettä lisää hänelle. Schüller ei löydä Alhoa, jota haki, mutta Tainio tulee kuitenkin apuun ja sieltä kippari katselee, pystyisikö laittaa vasemman laita Savicille, laittaa kuitenkin Schüllerille. Lampi, ja Lammella on tilaa keskittää, lähtee itse nousuun. Savic, ja maalille tulee todella hyvä keskitys ja pallo on mennyt maaliin, mutta ei mene, se menee sinne aivan maaliviivalle. Ja nyt täytyy ihmetellä, mitä ihmettä Urko Pardo tekee tilanteessa, kas tässä näin. Todella ahototorjunta ja siinä käydä Onnikin sitten. Joo, siinä sen verran ehkä Alho pystyi häiristämään pallon lentorataa Savicin keskityksessä, että hän vähän siitä hämääntyi, mutta toi loppu oli ehkä hiukan huono tuurikin, että niinku pallo kiposi käsistä omaa hartia ja siitä meinasi mennä sisään, mutta oli hyvin hereen loppuun asti. Alho ei ihan päässyt tökkää sit sisään, mutta erinomainen hyökkäys. Nyt oli semmoinen vähän hitaampi HJK:lta ja pelattiin vähän niin kuin laidalle ja keskelle välille ja sitten Savic antoi hienon keskityksen maalille, että erittäin hyvä hyökkäys kokonaisuutena HJK. Takaisin ja ohjaamaan peliä ja niinku rauhoittumaan tilannetta tarvittaessa ja muuta. Ja sillä on vaan iso merkitys, että ei se ole pelkästään aina se, että niinku kuka on nopein tai vahvin, että sillä ei futiksessa pärjätä. Nyt tulee sitten vaarapaikka sinne maalin eteen, tulppaan kilahtaa tuo pallo. Jos se nyt kilahda, niin ainakin osuu ja nyt HJK pääsee sitten purkamaan ja siinä Apoella on erittäin lähellä tehdä tuota tasoitusmaalia. No siinä Sheridan voitti pallo, erittäin hyvä kuvio, harjoiteltu kuvio varmasti, jatko keskelle ja Carlao pääsi jatkamaan, puski mun mielestä erittäin oikeaoppisesti alaspäin ja kohti takakulmaa, pienestä kiinni ja silloin 1-1 tilanne on ollut taas aivan eri, mutta että vaikka HJK on peli hyvin hallussa, niin kyllä Apoel pystyy maaleja tekemään, se on nähty, että niinku vaaratilanteisiin ei kovin paljon tarvita. Ja Sheridan, jos voittaa tommosia palloja, niin siitä syntyy aina painetta. Niin pelaat on oikealla paikoilla. Ja siellä ei synny aukkoja, ei synny välejä, jos HJK on pelaajia purkamassa palloa pois. Charalambides pelaa keskelle. De Vincenti, argentinalaispeluri, pistää keskitystä kehiin. Meneekö pallo yli? Ei mene, vaan Törnees ehtii siihen. Nyt varmasti rauhoitellaan mahdollisimman paljon. Jokainen minuutti ottelusta tietenkin tärkeä, mutta ainahan sanotaan, että nämä minuutit ennen taukoa ja minuutit tauon jälkeen, ne ovat niitä kenties tärkeimpiä. Nyt on Alholla sitten paikka iskeä 2-0. Carlao on hänen kimpussaan. Kyllä vain pilli soi, siitä tulee rangaistuspotku, Carlao rikkoo ja saa siitä nyt sitten sen varoituksen. Nikolai Alho murtautumassa maalin tekoon. Ja täältä käsin oli vähän vaikea nähdä, mikä kosketus siinä oli, mutta sen näemme nyt tässä hidastuksessa sitten. Nyt täytyy kyllä sanoa, että ei ole kova kosketus ainakaan. Oli siinä pieni. Oli siinä sen verran, että Alho menetti tasapaino ja antoi tuomarille taas kerran mahdollisuuden viheltää. Mutta nyt täytyy sanoa, että Teemu Tainion syöttö oli kerta kaikkiaan upeaa. Tunnisti tilanteen ja näki Alhon juoksun ja siis millimetrin tarkka syöttö. Pomppasi oikeassa kohtaa alas, juoksuvauhtiin, loistava syöttö, Alho pääsi mukaan. Ja itse asiassa tilanne oli vähän kuivumassa, mutta niin kun sitten Carlao tuli ja tönäsi
sen verran pikkusen selkää, että Alho meni nurin. Ja hyökkäys oli taas kerran mun mielestä upea. Kahden pelaajan hieno yhteistyö ja nyt nähdään sitten. Demba Savic on asialla. Tuleeko maali numero 2 hänelle ja HJK:lle? Se selviää aivan hetken kuluttua. Varmasti tällainen, sanotaanko 50-50 tilanne. Puolet tuomareista eivät varmasti olisi viheltäneet ja puolet sitten olisivat. Joo, se on ihan meidän onneksemme. Se on ihan totta. Ei toi ollut semmoinen, että kukaan ei olisi hirveästi valittanut, jos se olisi jättänyt sen viheltämättä. Mutta toisaalta, jos tönäsee selkään, on se sitten vähän tai paljon, niin kai siitä voi pilkun sitten antaa. Karla-aholle keltainen kortti muistoksi. Mitä saa sitten HJK muistoksi? Minuutti tulee lisäaikaa ensimmäiselle puoliajalle. Varsinainen peliaika on täynnä. Pavel Gill ajentaa vielä pelaajaa, että alueelta pois. Savic vastaan Urko Pardo. Siitä lähtee Savic vauhtiin. Ja 2-0 Demba Savic! Ensimmäisen puoliajan lisäajalla. Ja tätä maalia juhlii koko OIK-joukkue ja myös Mika Lehkosuoja myös täällä selostamossa minä ja Ato. Nimittäin 2-0 ja aivan upea ensimmäinen puoliaika Helsingin jalkapalloklubilta. Ja nyt on tilanne kyllä äärimmäisen hyvä. No ei se haittaa, että tekee ensimmäisen jakson loppuun tolle toisen maali. Että nyt vaan pää kylmänä loppujakso ja tauolle 2-0 johdossa, niin tilanne on erittäin hyvin. Eikä tää ole nyt sattumaa. HJK on ollut parhaat tilanteet, ne on luonut niitä järjestelmällisesti. Lähinnä näillä nopeilla hyökkäyksillä on tullut parhaat tilanteet. No miksi? No siksi, että puolustaa matalalta ja silloin tilaa syntyy. Ja hyvin on menty. Savic on mennyt Kantsi, nyt Alho. Taini on loistava syöttö ja 2-0. Hienoista hyökkäyksistä, ei ole vahinko. Ei missään nimessä. Hieno pilkkukin oli, nimittäin hyvin oli Urko Pardo mukana. Jälleen osoitus siitä, että jos alakulmaa vetää tarpeeksi kovaa, niin kukaan ei siitä ota sieltä. Toisellakin jaksolla ja miksei säilyisi. Isoja asioita ei tarvitse muuttaa ja kaikki on toiminut hyvin. Apoelin täytyy reagoida asiaan ja tehdä asioita ensinnäkin nopeammin, paremmin ja laadukkaammin. Ja Sergion nousut, hän kyllä nousee, mutta sitä ei pystytty hyödyntämään riittävästi. Nyt nousee sitten Demba Savic, joka pelaa Kanjille. Keskellä odottelee Robin Lood. Toisaalta laidalta Alho tulee ja sitten kaadetaan Kanji. Peli saa kuitenkin jatkua. Kanji menee sinne vielä. Ei ottaisi punaista vaatosta niin kuin näistä jälkipeleistä. Se on. No, sieltä toinen tulee kyllä vain. Ja se on punainen kortti. Nyt oli kyllä tyhmempi temppu Makumba Kanjilta. Tämä oli tällainen perusjuttu, eli hänelle ei anneta vapaa potkua. Niin eikä tuomari tehnyt mitään virhettä tossa. Siis toi on täysin oikea tuomio. 2 kertaa jälkipelistä omaa hölmöyttä, varoitus, anteeksi antamatonta toimintaa. Eihän tollasta, ei voi tapahtua. Pelataan isoista panoksista ja tärkeä kotiottelu ja nyt sitten 10 loppuaika. Niin sen verran pitää pysyä pää kasassa. Kerran tapahtui ekalla jaksolla ja nyt 48 minuuttia uudestaan, niin. Siellä ei päätä varmastikaan kauheasti silitellä tämän jälkeen. Makumba Kanji, 2 varoitusta ja ulos ja vasta 48 minuuttia pelattu. Voi sentään, eli tuli tällainen ylihöyryäminen, jos näin voi sanoa, ja se on kyllä... Jos joku asia on tärkeä, niin pääpitäminen kylmänä tällaisissa tilanteissa ja se, niin kuin sanoin äsken, astui jaloille ihan niin kuin surutta jälkeenpäin. Tuomari teki oikein ratkaisun, että Kanji ei. Hän joutuu sitten HJK alivoimalle ja nyt sieltä puuttuu tuo nopea piikki sitten näissä vastahyökkäyksissä. Kamoja pois, sitähän me ei nähdä, että voi se olla, että vaihtoehto tulee, mutta noin 3 pelaajia menossa ihan hetken kentällä. Ja Apoelin pyöritys jatkuu. Nyt hidas variaa tai vaihtoehto. Sitten keskitystä, vaarallinen paikka ja se on maali. Voi sentään, onpa upea pusku Thomas de Vincentiltä kertaa kaikkiaan. Se on pakko myöntää nyt. Ja vähän vaikeasta asennosta laittaa jopa ja sinne yläpeltiin menee, tilanne on 2-1 ja joo. Ikävästi näin. Katsotaan vielä hidastus, mutta niin kuin ensimmäinen kommentti on, no katsotaan hidastus. Antaako Schüller pikkusen liikaa tilaa, ei pääse ihan niin lähelle kuin pitäisi, eikö niin kuin tossa noussut. Siinä oli 5 metriä, ehkä 6-7 metriä tilaa keskittäjä edessä tai takana ja keskitys on loistava, pusku on täydellinen, ei voi syyttää oikein ketään. Se tipahtaa ainoastaan hänen de Vincentin päähän ja hän laittaa pallon maaliin. Maailmanluokan suoritus. Turha etsii ehkä virheitä. Okei, Schüller oli pikkusen kaukana, mutta ei siinä periaatteessa voi liian lähellekään mennä. Monellakin, että
Joo, vaikea sanoa kyllä, että onko taktinen muutos tulee. Se me nähdään kohta vai onko ihan yksittäiset pelaajista kyse. De Vincenti vaihtaa puolta. Vinicius uudestaan. Bruno Morais. Pallo liikkuu koko ajan nopeampaa tahtia. De Vincenti lähtee nousuun. Pitääkö pallo kentällä? Kyllä pitää, vain pitää sinne maalin eteen ja voi sentään. Se on 2-2. Törnees menee huutamaan vielä sinne avustavan erotuomarin suuntaan. Hänen mielestään pallo on käynyt yli, mutta se on vain tosiasia, että tilanne on tällä hetkellä 2-2. Joo, Kilian Sheridan, 196 senttimetriä mittaa ja vartioimatta hän on, niin tulos on tämä. Katsotaan nyt. Ei lähelläkään paitsiota. Törnees siinä taitaa katsella, että meneekö pallo yli ja 3 HJK-pelaajaa katselee ympärille. No tästäkään kulmasta mitään nähdä, mutta nähtävästi ei ollut yli päätyraja ja muoto oli hajallaan tuossa viime minuutit HJK:lla ja Apoel pääsi parikin kertaa pelaamaan sen sisälle ja sitten murtavan syötön linjan taakse. Ja toi keskityshän oli itse asiassa ihan mielettömän hieno. Ja Sheridan kävi sitten nyökkäämässä sisään. En mä tiedä. Enemmän siinä oli kuitenkin taas ehkä Apoelin hyvyyttä, mutta nyt on löytynyt linjojen sisältä, HJK:n muodon sisältä liikaa tilaa. Tällä hetkellä Kanjin 2 varoitusta on ehkä ainakin mun papereissa ja varmaan aika monen muunkin papereissa aika kova hinta. Aika matalalle vetäytynyt. Mutta vieläkö olisi paikka sitten? Demba Savage tietää, että aika on loppumassa, pistää sinne pitkää palloa ja nyt puhaltaa sitten Pavel Gille pilliinsä. Ottelu on päättynyt ja se päättyy 2-2 lukemiin. Eli summa summarum, kuten tässä on todettu, harmillinen asia, mutta mitään ei ole vielä menetetty. Eli kyllä se nyt vain Makumba Kanjin punainen kortti, se muutti kyllä erittäin paljon tätä kamppailua. Niin, siis se muutti lähinnä kaiken. No näin. Ensimmäinen jakso HJK:lta, niin kuin monen kertaa todettua, erinomaista peliä. Pelasi pelisuunnitelman mukaisesti, teki 2 hienoa maalia, jonka lisäksi oli muutama erinomainen tilanne. Peli oli täysin hallussa. Pelaajat oli oikealla puolella palloa silloin, kun vastustaja hyökkäsi ja lähellä toisiaan, riittävän lähellä, että tilaa ei juurikaan löytynyt. Toisesta jaksosta ei nyt hirveästi viitti puhua muuta kuin, että sääli, että kävi näin ja peliluonne muuttui aivan täysin. Olisi ollut mielenkiintoista nähdä, pystyykö Apoel oikeasti haastaa HJK:ta täällä vai ei. Veikkaan, että ei kovin vahvasti. Mutta sitten kun he sai sen painopisteen siirrettyä, he osaavat silloin tällöin näköjään keskittääkin ja maalintekovoimaa löytyy. Heillä on laatupelaajia, he osasivat tehdä 2 hienoa maalia, niin tässä on tulos. Apoel ei vakuuttanut, mutta teki riittävät maalit ja uskon, että toinen osaottelu, heille viikko lisää treeniaikaa ja tuntee klubia ja pääsee kotikentälle, niin tilanne vaikeutuu HJK:n kannalta